sä oo kertonut, sä oot vakavasti sairas? Mä pelkäsinkin, että sä saat tietää enemmän tai myöhemmin. Ollako sulle kertonut? No ei sillä nyt niin väliä. Mut sano suoraan. Tänkin takia sä jätit mut alttarille. Pistä mun isken läppäri tavassakin varas. Voi poika kulta, kun sä oot nyt ymmärtänyt ihan kokonaan väärin. Enhän mä oon tätä varastamassa. Mä oon vaan lainaamassa. Älä valehtele käppänä. Mä voin todistaa, että sä oot rikollinen. Mitä jos mä tarjoisin sulle mehut pullalla? Niin voitais keskustella yhdessä kaikessa rauhassa tää asia niin kuin selväksi. Kuule, tarjoa itseäsi vettä ja leipää, sitä sä oot vankilassa. Kuules nyt, kun minua ei pikkupojat uhkaile. Tännykkä tänne. No ei varmaan anna. No sehän nähdään. Sä käyt kynsiin! Seis! Seis! Mä olen päätökseni tehnyt. Te johdatte Amadeusta tästä näin yhdessä. Onko se nyt vaan on väärin? Sä lupasit sen muun. Niin on vaan väärin. Onko pikkuveliltä veti tikkari? Pidä sinä nyt se turpas kiinni oikein. Jos ei tää ratkaisu miellytä, niin mä hommaan siihen ulkopuolisen vetäjän. No, ehkä tää nyt ei oo sit niin marto ajatus. Olemme joskus saatu jotain yhdessäkin aikaiseksi. Okei. Siitä kumpikaan ei joutus kuseen, jos homma ei toimi. Mä tiedän, että te pystytte siihen. Pysähdy! Sen ikiusen kappale! Seis! Mitäs ihmettä sä täällä touhuat? Aiotko soittaa poliisit? En. En tietenkään. Sun ystävät lähinnä vaikutti siltä, että ne ehkä saattais tarvita lääkäriä. Mm. Miten sä luulet, ootteko te valmiit ottaa avun vastaan? Moi, mites täällä? Ihan hyvää. Tarjoudu just tarkistaa hänen ystäviensä kunnon. Onks toi se paperiton tyyppi? Kai sä ymmärrät, että sen kaveritkin on varmaan laittomasti Suomessa. No mitä sitten, ne tarvii apua? Joo, mutta sä voit joutua vaikeuksiin. Ihan niin kuin silloin sairaalassa. No eipä hän ainakaan enää tarvitse pelätä työpaikkansa puolesta. David, mennään. Moi. Tenkä häiritse. Eikö sun pitäisi olla toimistolla? Mm. Kun torture menee nyt niin hyvin, niin ne ei tarvi mua sen aikaa. Ja sitä paitsi mulla oli ikävä sua. Hei, ihmiset kattoo. Onko se vähän huono päivä? Kyllä sä voit kertoa Joonatanille. Kyllä mä kuuntelen. Sun ei tarvitse kuunnella mun huolia. Asiakkaat odottaa. Pitää mennä. Et sä arvosta mulle sen verta, että vastasit rehellisesti. Miksi sä jätit mut? Tästä syövästähän se joutuu. Mä en halunnut, että sä joudut kärsimään mun rinnalla. Enkä mä halunnut, että sä olisit mun kanssa jostain säälistä tai velvollisuuden tunteesta. Sä siis kuitenkin rakastit mua. Enemmän kuin ketään koskaan. Niin se aina mulle anteeksi, että mä satutin sua. Mutta nyt on sun Lasse. Sä jatkat elämäänsä onnellisena eteenpäin. Mä vaan sanoin, että teillä on mennyt sukset ristiin. No ei mitään sellaista. Paula tuli takas. Kaikki on ihan hyvin. Ai hyvä. Sitten mä voin kuolla ihan rauhassa. Ei mitään. Kuolla. No ei nää hoidot oo mitään muuta kuin pelkkää kärsimystä. Tappava tulehdus, se voi tulla ihan mistä tahansa ja milloin tahansa. Mä järjestän.
enää voi saanut koskea suuja. Mulla pitäisi olla semmoinen hengityssuoja. Niin sä kohta, älä hätää. Mä oon ihan heidän onnellinen siitä, että mä edes hetken sain jakaa elämääni surrina. En mä haluaisi jättää sua. Kalle on mun seurana. Se säättelee mut auto. Mutta... Liisa. Mä haluan, että sä jatkat omaa elämääsi. Ja unohdat mut. Meidän tie. Ei enää kohta. Usko pois. Mulla oli siis tosi hyvä syy käyttää yleisavainta. Mitä sä täällä teet? Meillä on Helenan kanssa vähän aikuisten asioita, että menkääpä sitten onnihuoneeseen. No, kipi. Sä tunkeuduit Sieviselle. Varastit Lassen tietokoneen ja vielä rikoit sen. Ja jahtasit Severiä peittääksesi jälkes. Miksi? Täksi. Niin kuin näet, taloyhtiön varat on huvennut Lassen taskuun. Ja turhaa aina minun syyttää kaikesta. Voiko tää olla totta? Voi kuule, kyllä voi. Talosmaan vainu ei petä. Mitä mieltä sä oot siitä, että Katarina säätää niiden maahanmuuttajien kanssa? Onhan se hienoa, että sillä on suuri sydän. Mut vähän ehkä, että Katarina joutui noin pari kertaa kärsiä sen takia. Siis mitä? Onks jotain muutakin käynyt, kun et sä otti laparit sairaalasta? No se meni tsekkaan, että miten se tuberkuloosipotilas voi. Et oli samalla ryöstetyksi. Ja silti se aikoo vieläkin auttaa niitä. Miten niin? Mä näen Katarina sen jätkän kanssa. Se oli menossa katsoa, tarviiko sen kaveritkin jeesiin. Moikka. Onko Lasse päässyt perille sun kostosuunnitelmasta vai minkä takia se näyttää tuolta? Mä kävin katsomassa Ismoa sairaalassa. Ilmeisesti niitä ei ole tehtävissä, vaan Ismo kuulee. On tosi pahoillani. Vaikka eihän tää mua pitäisi enää koskettaa. Varsinkaan sen jälkeen, kun Ismo suorastaan ajoi mut pois. Tulipahan selväksi, että ei ole mitään syytä, minkä takia pitäisi jäädä tänne. Me voidaan tehdä just niin kuin me suunniteltiin. Mä otan sen edelleen mukana. No onhan se aika hurja suunnitelma. Mut oppivatpa ainakin Lasse ja Joonatan, että miten naisia pitää kohdella. Ja miten niitä ei kohdella? Reisa mukana. Katarina! Tie! Ai se! Ota nyt tiisisti! Mitä sä haluut? Näillä muilla ei. Moi. Moi. Voit tulla sisään. Kato, mitä se Taalasmaan kotka sai aikaan. Se rikko mun koneen. Olis tosi lainas vai? Ei.
Hei, varastaa se tän yritti. Varastaa? Minkä takia? No, vittu, minä tiedän. Ei se hullu mielenliikkeestä ota selvää. No sitä on naisin viime aikoina vähän liikkeellä. Mut sä taas mennyt mokaamaan Sindin kanssa. Moi, kiva kun tulit. Arvaa mitä? Meidän blondilla on taas naisuoli. Moi. Hyvä harmi. Sä voisit antaa semmosen pienen kivan naiselle sen vinkin tähän asiaan. Mä nimittäin lähden Severin kanssa leffaan. Siinä on ollut ihan hirveä päivä. Tää hullu taas. Mä pelästyttiin siltä melkein pissat housuun. Mä voisin lähteä teidän mukaan leffaan. No, sorry. Paula oli jo varannut meille 3 lippua. Siitä paitsi sulla on harvoin tilaisuus tavata tällainen ihmissuuden ekspertti kuin Liisa. Sun kannattaa kuunnella sitä. Se nainen on pro. Susta ehkä kiusaisesti jutella mun kanssa, mutta ehkä mä voin antaa jotain naisnäkökulmaa. Okei, no sit sä voit kertoa, että minkä takia Cindy välttelee mua. Mä oon yrittänyt olla sille kunnon poikaystävä. Mä oon tehnyt sille ruokaa, mä oon tehnyt kaikkea, mitä se vaan toivoo. Ja silti mulla on sellainen fiilis, että vihaa mua. No, eihän nyt sua voi kukaan vihata. Cindyllä on varmaan vaan työstressiä. Tai niin se ainakin mulle puhunut. Teidän ongelmat on ihan varmasti ohimenevää laatua. Älä nyt suotta tee kärpäsestä härkästä. Kiitti, Liisa. Ehkä sä oikeesti oot pro. Hyviä uutisia. Sun labrakokeet valmistuja. Nyt me voidaan vihdoin aloittaa sun kantasolujen palautus. Ja tästä lähtien sulla onkin sitten 2 syntymäpäivää. Eiks mä kuolekaan? Nollasoluvaiheessa sä ikään kuin kuolit, mutta ton pussin myötä sä synnyt uudelleen. Että alahan miettiä, mitä sä haluat ensimmäiseksi syntymäpäivälahjaksi. Mikä paikka tää on? Meidän koti. Saamu olla täällä rauhassa. Voitko sä auttaa mun ystäviä? Vaikuttaa siltä, että aika monella heistä on tuberkuloosi. Ilman lääkkeitä se voi olla aika haastavaa. Oliks täällä vielä joku, joka piti tutkia? Joo, yksi nuori mies. Hän on varmaan etsimässä ruokaa. Miten tällainen paikka voi olla olemassa? Tää ei oo inhimillistä. Ei ookaan. Mulla on vielä rahaa jäljellä niistä asuntokaupoista. Mä en sä laittaa ne jakoa. Tavallaan. Mä aion perustaa salaisen klinikan tällaisia ihmisiä varten. Jäikö Severi Paulan kanssa vielä kaupungille? No, ne meni jo nyt pahate ostoksille. Mä katsoin parhaaksi. Romu! Taalas mä saan korvata tän mulle! Täällä meni mun kaikki johtikuvat. Mä menen pyykki tuolle. Onko Lasse kotona? Iltaa. Mitä sä haluat? Taalas mä oon Ullan mukaan. Sä oot käyttänyt taloyhtiön varoja yksityisiin menoihin. Onko se hullu nainen menettänyt viimeisetkin järjenrippeensä? Saattaa olla. Mut sillä on myös dokumentti, jonka mukaan sä todellakin oot kavaltanut rahaa. Kun mulle ei tulis mieleenkään sotkea omia ja taloyhtiön rahoja keskenään. Se on väärentänyt joku paperi. Miksi ihmeessä Ulla haluaisi lavastaa sut syylliseksi? Minä en tiedä! Ehkä sitä nyppii se, että mä palkkasin se vaan osa-aikaiseksi talkkariksi. Joka tietysti oli ihan hirveä virhe. Ikävä kyllä. Todisteet on aika vedenpitävät. Tervetuloa. Mä haluan ottaa teidän takkinne. Olemme hotelli Joonatan. Helsingin ainoa 6 tähden hotelli.
Täällä meillä on gourmet ravintola, missä on ihana talkopalat odottamassa neitiä. Vähän alkudrinkkiä. Olkaa hyvä. Meillä on tässä alkupalana jättikatkaravun pyrstöä ja champagne kastikkeessa. Onko se vähän jano? Ja sitten meillä on kauden salaattia. Mä en pysty tähän. Mulla on hirveä pääsärkyä. No. Hei. Ava vähän jarroa. Nyt se pitää saada veri kiertää kunnolla. Veri kunnolla. Älä välitä siitä, anna olla nyt. Hei, jatketaan sit miehäti. Niin sä tarvitsee konsultaatioa vähän meikkiä. Ei, se tarvitsee pärjää yritys. No niin. Nyt on kaikki kantasolut palautettu sinne, minne ne kuuluukin. Joo, kiitos avusta. Kaikki meni niin kuin pitikin. No, joks sä oot ehtinyt miettiä, minkälaiset juhlat järjestetään sun uuden elämän kunniaksi? Voisin veikata, että saunaa sä ainakin haluat. Ja oluen ja makkarat siihen kylkiäisiksi. Kutsutaanko ystäviä vai haluutsä olla ihan... Hei. Mikä sulle tuli? Mun pelottaa. Se on ihan luonnollista. En mä usko, että mitään takapakkeja enää tulee. Sulla on elämä edessäsi. Siinä se ongelma just onkin. Olen viikkotolkulla valmistautunut kuolemaan. Ei mun elämällä ole enää mitään tarkoitusta. Onko joku etänä? On. Sun on pakko yrittää jaksaa teeskään Joonatalta kaiken hyvin. Mutta meidän suunnitelmat karjutuu. Se kertoo, että sä oot vältellyt sitä. Sitä nyt on ihan turha murehtia enää. Mä olin just lankeamassa sen kanssa sänkyyn, kun sä laitat tuon viestiin. No hyvä. Mä jatkan vaan homma loppuun, niin mun loputkin epäilykset hälvenee. Ei tää oo niin yksinkertaista. Mulla on vielä tunteita Joonatania kohtaan. Siis vaikka se käytännössä osti sut Ossilta, hän on valitellut vaikka kuinka monta kertaa. Cindy, se kohteli sua väärin. Sulla on täys oikeus kostaa, eikä ole mikään ovimatto. No en mä silti halua ryöstää sen rahoja. Katso Severi. Etkä ole jo valmis näyttelijä. Tuskin olisi itsekin laitettu paremmin. Kiitti kun jeesit. Sun ansiosta. Mummi on nyt tosi pahassa pulassa. No se onkin ihan hullu. Sen takia mä haluan isomman palkkion. No, mä maksan mitä vaan siitä, että pääsee siitä lopullisesti eroon. Vai että tällainen juoni? Tällä kertaa.